Jees, morjes, morjes. Nyt mä luen jälleen 80-luvun rock-lehteä. Mähän oon selaillut tässä läpi näitä Heavy Heaven-lehtiä. Viimeksi Hard Rock Video-nimisen lehden, eli puhtaasti tämmöisiä heavy hard rock-lehtiä. Okei, oli siellä se suosikki, 70-luvun suosikki, mikä syynättiin läpi. Mutta nyt ollaan vähän laajemmalla genreskaalalla liikenteessä, eli tsekataan miltä näyttää vuoden 1983 numero 12 soundi. Nina Hageni siinä kannessa komeasti keikistelee ja lipoo kieltä. Ja mullahan on näitä, niin kuin näkyy, kaksin kappalein. Tässä plaraamisen ohessa selviää, että miksi näitä on kaksi. Tämä toinen näistä lehdistä on muodostunut mulle hieman toista rakkaammaksi erään tietyn tapaamisen kautta, mutta se selviää. Täällä on ihan mielenkiintoisia juttuja. Lähde mukaan lukemaan. No, tervehdys täältä rock'n'rollin lukunurkasta. Tänään sukelletaan vuoteen 1983 ja sinne vuoden loppupäähän joulukuulle, eli tämä on numero 12 ja selaillaan hieman soundilehteä. Värikkäässä kansikuvassa on sen ajan kohuleidi Nina Hagen. Hagenihan itselle ei musiikillisesti silleen kolahtanut juuri lainkaan, eikä oikein ilmiönäkään. Voi olla, että mä olin liian nuori, mutta hän oli tällainen punk-diiva, joka omasi sitten erittäin laajan tämmöisen äänialan, eli melkoista kiljumista ja kiekumista välillä hänen shownsa, mutta ei mitään, lähdetään syynäämään soundia. Otan tässä vähän kielenkostuketta, ettei juttu katkea. Eli tämähän lähtee heti tämmöisellä sponsoreilla käyntiin. Täällä on Kitarapaja ja Levytukun kitaramainoksia. Eli tässä on alkuun Toton Steve Lukatherin Ibanezia mainostetaan. Jos on kova Lukather-dikkari ollut, niin on voinut hankkia samanlaisen Ibanezin sitten Levytukusta. Ja Kitarapajasta on sitten saanut Gibsoneita ja Rickenbackeria ja Epifonea markkahintaan tietysti. Okei, sitten löytyy lehden sisällysluetteloa. En rupea sen enempää nyt läpikäymään tästä näitä, koska vastaahan ne tulee tässä plaraillessa. Mutta se, mikä mua kiinnostaa tässä, niin on tämä toimituskunta, eli täällä on muutamia semmoisia itselle ainakin legendaarisia heppuja. Tietysti päätoimittaja Timo Kanerva ja toimituskunnasta sitten löytyy Valdemar Walleniusta ja Juho Juntusta. Tämmöisiä aivan legendaukkoja musiikkijournalismin saralla Suomessa. Varsinkin Juho Juntunen on itselle ollut erittäin tärkeää, että Juntusen levyarvostelut ja haastattelut ja kaikki mitä Juntunen rockista kirjoitti, niin on muokannut ainakin meikäläisen musiikkimakua ja laajentanut sitä moneen suuntaan. Että tässähän lähtee heti Sleepareitten jutulla Sleepy Sleepersistä, ja nämä Juntusen bändijutut ja haastattelut oli monesti aika railakkaita, koska Juntunen sitten ajautui, tai sanotaanko, että hankkiutui sinne bändien takahuoneisiin ja keikkapusseihin ja milloin mihinkin mukaan. Ja ainakin musta tuntuu, että näissä haastatteluissa bändit oppi luottamaan Juntuseen ja puhumaan aika avoimesti ja välillä ohi suunsakin. Mikä ehkä oli tarkoituskin, ja se teki siitä erittäin mielenkiintoista luettavaa useasti. Tässä on Sleepareilta, en nyt muista mikä on Sleeparilevy 83 tullut, mutta täällä on Tiina Tiikeriä ainakin kokoonpanossa vielä. Ja tässä on mielenkiintoista, että levyyhtiö CBS
joka on ollut Sleepareiden levyyhtiö, niin on, Alma-tädin illuusio on ollut levy, niin levyyhtiö CBS on lähettänyt, ennen kuin levy on julkaistu, niin nämä nauhat, levyn nauhat, niin asianajajan kuultavaksi, koska he on pelännyt sitä, että kun siellä näissä, ei niinkään biiseissä, vaan näissä välispiikeissä, niin siellä on herjattu ja naureskeltu erilaisille julkiksille, niin tässä on tämä laki, tässä sanotaan, esimerkkeinä lakinainen mainitsi Lenitan, Virpi Miettisen, Mossen, kaikki Suomen homot ja Nils Aslak, Valkeapään, saamelaiset, lestadiolaiset, Hymylehden ja yleisen syyttäjän. Eli CBS on pelästynyt tätä, että nämä täytyy siistiä nämä välispiikit sieltä, koska useat henkilöt, julkisuuden henkilöt vois haastaa Sleeparit oikeuteen kunnianloukkauksesta. Emme suostuneet muutoksiin ja CBS jäädytti levyn. Johanna kiinnostui siitä ja osti nauhat kalliilla rahalla itselleen. Eli Johanna eli Atte Blumhan nähtävästi on, joo täällä lukeekin sitten, että Atte Blum soittaa meille joka päivä ja kysyy, että miten menee. Täytyy vain toivoa, että hän saa rahansa takaisin. Joo, Sleeparit on aina ollut aika hervoton poppo. Sitten täällä oli, tai on juttu 83 vuoden sitten Rockin SM-kisoista. Mä muistan bändin Ragnar Hare voitti silloin ja Ragnar Harella oli tommonen, no ne lauloi ruotsiksi, että ei oikein sekään napannut silloin nuorena miehenä, mutta, tai mä oikein nuori ollut, mä olen ihan mitä mä oon ollut, 83, 12-vuotias. Mutta jotenkin muistan tämän bändin ja varsinkin tämän niin kuin raitapukuisen tämmöisen miimikkotanssijan. Ja täällä kyllä sitä itse asiassa sitä miimikkotanssia sitten, joo, vokalisti lauloi äidinkielellä ruotsiksi ja kappaleet olivat enemmäksi jänteviä ja omaperäisiä sävellyksiä. Bändin miimisesti naamioiduksi tanssijaksi mainitun kaverin koikkelehtimisen olisi voinut myös karsia pois. Joo, jotenkin mä muistan, se on varmaan, Rocky SM tuli telkkarista silloin, niin mulla on jäänyt sellainen mielikuva kanssa, että jotenkin ihan perhana ärsyttävä. Mutta joo, Ragnar Hare on voittanut. Sitten täällä on Punkkimme ulkomailla, ollut punk-yhtye Bastards on tehnyt Saksaan, Italiaan ja Tanskaan kiertueen ja sitten tammikuussa bändi on lähtenyt Englantiin. Joo. Edelleen musakamoja mainostetaan aika ahkeraan, vahvistimia, piiveitä. Ja tietysti vuoden viimeinen lehti ollut, niin täällä on vuosiäänestys sitten seuraavalle vuodelle. Nämä oli mainioita aina nämä Soundin vuoden ihana ihminen, no siihen laitettiin aina Lemmy ja sitten vuoden rock-töppäys, niin sitten siihen laitettiin, että Ruisrockin tiukat järkkärit tai jotain vastaavaa. Joululahjalevyjä mainostetaan, uutuuslevyjä. Rollareilta on tullut Undercoveri, Helixia täällä on, Kim Wildin levyä, Duran Durania. Ja sitten on isompi mainos, Michael Schenker Group, odotettu uusi albumi Built to Destroy. Sitten on joulusarjista, Juntusen nähtävästi jo taiteilema, komea joulusarjakuva, rauhallista joulua toivovat Soundin pojat. Johanna-levyyhtiö mainostaa Dave Lindholmin levyjä, Davea isosti aukeamalla. Joka pojan mikkitieto. Aikamoista. Paljon tässä on juttua, siis täällä on luettavaa jälleen kerran, että nämä on niin kuin, kyllä niin kuin vaivalla tehtyjä juttuja. Tässä kerrotaan mikrofonin toimintaperiaatteista, ketä se sitten kiinnostaakaan. Sitten on Pertin pienet, eli on arvosteltu sinkkuja. No taas mitäs löytyy, no joo. Heinäsirkka, oli muuten jännä, nyt aloitin lukemaan Twist Erkinharjun tätä elämäkertakirjaa ja siinähän on ensimmäinen
ensimmäinen tämmöinen artisti, minkä taustalla Twist keikkaili sit enemmänkin, niin oli juuri Heinäsirkka. Et varmaan 83, olisiko näihin aikoihin sitten, että joo, Heinikseltä on tullut sinkku. Onko täällä mitään aikamoista Diibadabaa, Spandau-pallettia ja jotain Tom Robinsonia, Eurythmicsia. Sitten on mielenkiintoinen. No mä ajattelinkin tuosta kuvasta, että näyttää Johnny Lee Michaelsilta ja tietyltä ajalta. Ja Soundstorm Shock sinkku. Tuoreita kotimaisia synkkiksiäkö? Mustaa yllä ja singlen kuoressa. Bändi soittaa silti yllättävän ronskisti. Eihän tämä olekaan mitään masentunutta laahausta. Bad Luck Boy voisi olla hanoita. Joo. Katsotaan, muutin vähän tuota valotusta tossa, että en tiedä, ei tämä pieni teksti nyt sinne kuitenkaan varmaan sen tarkemmin näy, mutta jos tästä nyt jotain tolkkua sais. Sitten on upea iso juttu, tämä Valdemar Walleniuksen Hawkwind Story. Ikävä kyllä jatkuu ja tämä näyttää aika kattavalta, mutta tässä sanotaankin, että tämä on alkanut jo helmikuussa, eli tätä on sitten silloin tällöin ilmestynyt melkein vuoden verran, mutta aika tiukkaa kamaahan tässä on, paljon tavaraa, monta sivua Hawkwindia. Ihan mielenkiinnosta voisi lukea tietysti, en tiedä missä vaiheessa bändin uraa tässä hypätään kelkkaan, että jos tässä on jo muutama jakso tullut, mutta muistaakseni kun Valdemar Wallenius kirjoitti jotain rock-historiaa jostain bändistä, niin se oli kyllä aika tarkkaan perkaavaa storia aina. Sitten on uutuuslevyjä, Eurythmicsia, U2, jep. Asko Alasen filmit, eli leffa-arvosteluja. Okei, täällä on Apinan vuosi, mikä tuli juuri teemalta. Joo. Tosi paljon tässä on näitä kaiken maailman soitinmainoksia, että jos Suosikissa mainostetaan meikkejä ja finnivoiteita, niin kyllä huomaa, että tämä on sitten enemmän muusikoille ainakin suunnattu lehti. Tässä on kitaroita ja kiippareita ja varmaan kohta tulee Pearlin rumpuja ja muitakin, mutta ja sitten päästään tähän kansikuvajuttuun, eli Nina Hageniin. Nina Hagen tulee Suomeen. Muistaakseni Nina Hagen kävi Suomessa 84 Ruisrockissa pääesiintyjänä. Joo, siihen aikaan riitti shokkeraamaan se, että oli punainen pystytukka ja paljon meikkiä. Ronnie James Dio. Diosta pitkää juttua. Tässä on näköjään haastateltu sekä Ronnie Jamesia että Jimmy Bainea molempia. Sitten Ronnie James Dio, mistä et pidä rockbisneksessä? Ammattitaidottomuudesta. Joku Joan Jett Yök. En voi pitää häntä edes muusikkona. Aika karua juttua. En tiedä mitä Ronnie James Diolla on ollut Joan Jettiä vastaan, mutta aika rajusti sanottu. Bändi voi olla hauska, mutta aina on olemassa vaara, että voi tulla kohdelluksi pelkkänä pelleporukkana. Twisted Sister on lähellä sitä. Toisaalta taas on hauskoja esiintyjiä, joilla on vakava ote musiikkiin, kuten Ozzy Osbourne. Hänen lavasonsa on tosi paksua, mutta hän on hehehe Ozzy, on kuin Benny Hill. Häntä ei voi olla rakastamatta. Eli Roni kehuu Ossi ja sekin hieman ehkä yllättää. Niillä ei nyt aina ollut niin mainiot välit sitten loppujen lopuksi kuitenkaan, mutta no joo. Jälleen kitaramainoksia. Haha, sitten päästään mielenkiintoiseen juttuun ja
Tämä on se juttu, mistä mä mainitsin, minkä takia mulla on näitä lehtiä 2. Tämä on Juha Juntusen kirjoittama juttu vuoden 1983 Kissin Suomen keikasta, Helsingin keikasta, ja sen yhteydessä Juntunen pääsi pressitilaisuuteen haastattelemaan Kissiä. Ja tämä on siitä mainio juttu, että Juha on kyllä monesti, ainakin suosikkilevyarvostelussa ja muissa, niin kehu Kissiä ja arvosti ja tässä, mutta tämän keikan yhteydessä ja tässä jutussa niin Juntunen ei ole pitänyt keikasta ja näkemästään. Tietysti tässä on sitä paljon, että Kiss on riisunut naamionsa ja niistä on tullut sitten Juntusen mukaan tässä niin kuin bändi muiden joukosta, ja sehän oli aika yleistä sen ajan arvioista bändistä. Mutta se, mikä tästä toisesta lehdestä tekee itselle merkityksellisen, mä otan sen tähän, niin mä tapasin joitakin vuosia sitten Juha Juntusen. Me oltiin tuolla Turun Puutorilla katsomassa Matchboxin keikkaa, Rockapilliä, ja mä tiesin, että Juha on siellä ja pääsin tapaamaan hänet, ja sen takia otin tämän kyseisen lehden mukaan ja juteltiin tästä Juhon kanssa ja kyselin, että muistaako hän tämmöistä ollenkaan. Muisti ehkä, tai sitten ei, mutta Juho on signeerannut mulle tänne, että Mikalle Kisarakkaudella, 2019, Kiss Rules Forever, Juho vielä piirtänyt tohon, ja tää on mun omissa Kiss-kokoelmissa tällaista Kiss-aaretta ei ole kellään muulla. Tämä on täysin uniikki. Mutta joo, jatketaan. Eli suukot tietävät rahaa. Aivan legenda juttu. Ja täällä on mainiosti, täällä on sitten Likitap-levystä kirjoitettu, niin täällä on, Juntunen on kääntänyt näitä Likitapin sanotuksia suomeksi pätkiä, ja eihän ne suomeksi luettuna kovin mairittelevia ole nämä seksistiset jutut, mutta niin. Jos ajattelee jotain Fits Like a Gloveakin, niin en mä nyt rupea tätä lukeen sen tarkemmin, mutta jos me vähän laitan lähemmäs, niin tästä ehkä näkee, niin tuosta voi ihan itse lukasta, että miltä Kiss kuulostaa suomeksi. Hyvä, että laulavat englanniksi. Tämä on pitkä juttu, tämä jatkuu vielä. Täällä on näitä hemmetin JVC Roland-mainoksia välissä. Ja sitten täällä on tietysti mainostetaan uusia levyjä. Tässä on Heavyä, justiinsa Kissiä, Mötley Crüen Shout to the Devilia ja Accepting Balls to the Wallia. Ja Status Quokin päässyt sinne joukkoon sitten. Metal New Year. Joo, ja Kissin juttu jatkuu tässä sitten, ja tässä on juttua sitten siitä lehdistötilaisuudesta. Sehän on mainioita valokuvia, missä bändille tarjottiin, muistaakseni teetä juovat ja dominokeksejä syövät. Oulussahan Kissille tarjottiin lihasoppaa, mistä bändi oli muuten mielissään, mutta kitaristi Vinnie Vincent otti lihasoppaa, maistoi sitä ja kaatoi lautasestaan kaikki sopat takaisin sinne isoon kattilaan, mistä Paul Stanley sitten suuttuu, että kun sä kehtaat käyttäytyä tolleen, että meille tarjotaan täällä paikallista herkkua, lihakeittoa ja sä käyttäydyt noin ääliömäisesti. Ai. Yamahan kitaraa Juha Björninen. Sitten on punkkiakin täällä vielä. Täällä oli Bastards-juttua ja näköjään täällä on sitten vielä Kaaostakin, että kyllä, punkkiakin vielä on nostanut punk-päätänsä. Kane Recordsia, kyllä on pientä bränttiä, mutta Kanekin mainostaa. Ja täältä saa tilattua katalogin erikseen, jos haluaa. No, kun Spandau Ballet on ollut Ruotsissa, no niin, olemme älykkäitä nuoria. Tää on just tämmönen pukubändi. Ei ole koskaan kiinnostanut pätkän vertaa. Fenderin vahvistimia. Ja sitten on ihan pitkäsoittoarvosteluja, levyarvosteluja tulee. Rollareitten Undercover, Jussi Niemi arvostelu.
Nimibiisi jytisee tajuntaan elektronisella konekivääri lätinällä. Joo. Tässähän kehutaan levyä aika hyvin. Kummallisia levyjä? Ei. No joo, jotain Manhattan Transferia ja muuta. Siis paljonhan täällä on arvosteluja ja muuta, mutta kyllä tässä ei ole sen ajan niin kuin nykyään on esimerkiksi heavy-levyt arvosteltu siellä vähän niin kuin omalla palstallaan, niin ei tässä mistään heavistä ole tietoakaan. Kaikkein heveintä, mitä tässä arvostellaan, niin on jotain Tin Lizzyä. Ja sitten tietysti, että jos oli Fenderin vahvistimia, niin pitäähän sitten Marsujakin olla mainoksessa. Paljon näitä levyarvosteluja kyllä on, mutta ihan mitään sanomattomista bändeistä. No joo, joillekin varmaan tärkeitä. Mulle ei. Ehkä olen ahdasmielinen ääliö. Ehkä mun pitäisi sittenkin olla vieläkin tutustua esimerkiksi Dino Salucin Kultrum-levyyn. En tutustu, elämä on liian lyhyt. Pienet ilmot, myyntipalstaa, myyn rockvideot AC/DC Cream Rainbow edullisesti. Myytävänä Rickenbacker-mallinen kopiopasso, paranneltu kitarapajassa. Kaiken näköistä myydään. Sitten ostetaan. Mitäs halutaan ostaa? Ostetaan hyväkuntoisia Irving Goodmanin LP-levyjä. Minulta puuttuu edelleenkin Sladen, Alice Cooperin, Jamin ja vastaavien LP:jä. Varsinkin 2 ensimmäisen vanhempi tuotanto kiinnostaa. Joku ruottalainen Svärjestä kyselee. Menis levykauppaan. No joo. Sitten on pienlehtiä, ihan jumalaton määrä niitäkin. Kaiken näköistä punkkia. Suurimmaksi osaksi näyttää olevan Systeemin orjalehteä. Joo. Ja sitten halutaan bändiä, etsitään kaiken näköistä. Huonohko kitaristi etsii sopivaa soittoseuraa turhan musiikin soittoa varten. Ei kaadeta maailmaa, keksitään jotain muuta mukavaa. Terveisin Antti Turusta. Ja vielä Epesin isot palstat. Sitten voit tilaa soundin niin ja voittaa jonkun ihme Atari 2600 pelivehkeen voi voittaa. Mahtavaa. Ja viimeisenä juttuna täältä putkahtaa sitten vielä oma Turun nykyinen naapurinpoika Kauko Röyhke, Kauko Röyhken myöhemmät vaiheet. Eli tässä vaiheessa sitten Kauko Röyhkä on ollut jo Riku Mattilan kanssa kimpassa. Kakesta sitten juttua tässä. Ja olihan täällä sitten se kaipaamani Pearillin rumpumainoskin lopussa. Ja viimeisellä sivulla mainostetaan Juuse Leskinen Grand Slamin Puukiteorian alkeet-levyä. Ja viimeisellä sivulla sitten Poco Regordsilta. Ai, siellä on Yön variete ja sitä myytiin sinä jouluna ihan pilvin pimein. Mutta joo, selkeästi Poco Recordsin omat kovimmat bändit ja sitten mitä on ulkomaan ilmestyksiä jouluksi yritetty kaupata. Tuhtipaketti, joo, paljon mielenkiintoista, paljon ei mielenkiintoista, mutta soundi joulukuulta 1983. On näitä aina mielenkiintoista plarata ja niin oli nytkin. Kiva, jos jaksoit katsoa tänne loppuun asti meikäläisen kanssa. Luukunurkat rock'n'rollin maailmassa jatkuvat tulevaisuudessakin. Ei mitään muuta kuin more, yes.